No niin, eli terve! Tänään olisi tarkoitus pelata vähän Minecraftia Magnum Masaksin kanssa. Joo. Laitetaan tälle nimeksi vaikka Pelailu Milma. No fufu. Ihan sama. Noniin. Eli pelataan hardcorella. Hardcorella, ettei tää kestäs kauhean kauaa. Ja miksi tää on suomenkielistä? No ihan sama, ei No. se mitään, Ei niin. koska ei kaikki osaa niin hyvin englantia kuin me. Okei, mä Niin. Jaa. Miten täällä on näin paljon puita? No joo, tää on viidakko. Niin, mutta tää on hardcore. Niin, ja koska pelaa hardcorella, niin kannattaa heti ekaksi hankkia ruokaa, koska tässä hardcoressa tulee nälkä ihan hiton nopeasti. Lisää kanoja. Pakko metsästä kanoja. Kana halus antaa halin. No voi. Ei mitään ystäviä tarvittais pelissä. Kanat on tarkoitettu ruuaksi, ei ystäviksi. Toi kana koitti olla mun ystävä, se koitti halata minun. Joo, mä kävin just äsken alakerrassa hakemassa juomista. Älä tuijota. Tuo kana tuijottaa. Hei, tänne, mene tänne mun talolle. Ding ding ding. Yritettiin äsken tehdä Slendy-videoa, mutta se ei onnistunut, koska se meni vaan perseilyksi suoraan sanoen. Taustaäänet on niin kovalla, niin mikki ei kuulu ollenkaan. Niin. Onneksi tässä kuuluu. Niin. Ainakin toivottavasti. Kannattaa osaa lentää. Ei ne osaa lentää. No, kyllä ne tos lensi. Eikä lennä, ne hyppii. Niin, mun se laskeutuu sieltä. Niin. Se on eri asia. Joo. Tarvitsemme puuta. Puuta. Mitä? Miksi toi kana oli puun sisässä? Koska niin hyvää puuta. Tää puu on miu koti. Me pois. Teit sä tästä koni? En. Mä en vaan halunnut tota kanaa sinne. Älä nuole minun naamaa. Ja tästä videosta ei tosiaan tuu kovin pitkää. Nee. Koska tää on mun käyttäjän ensimmäinen video. Ja tää on tosiaan vaan joku spedeinen video. Niin, pelailen tässä vaan hardcore. En oo varma teinkö edes lisää osia. Koska ei jaksa. Koska Minecraft. Mut vähän ajan päästä rupeen tekee Assassin's Creedistä tosta 3 ja Brotherhoodista rupeen tekemään Let's Playtä. Niin hyvää Let's Playtä. Niin. Ja jossain vaiheessa todennäköisesti tulee Falloutistakin Let's Playtä, mut siitä en oo ihan varma. Ja muistakaa tilata mut eli Magnum Masaks. Ja minut tietysti. Ja jättäkää kommentti, jos on jotain asiaa videoista. Eli tää on ihan paska video. Jes, nyt me saa kivihakuun. Kohti Odzoonia. Mut alkuvideothan on aina ihan paskoa. Pitäisikö minun tehdä kivi... No me ei oo kivihaku. Me voisin tehdä ton... No nyt multa puukin loppu, voi helvetti. Joo, vois kohta puoli ruveta lopettelemaan. Mulla on 1 puu. Hei, omena. Mahtavaa. Hyvä omena. Minä olen löytänyt 3 kertaa noidanmajan. Minä en oo vielä kertaakaan. Ja ne 2 noidanmajaa, ne löytyi samasta seivistä. Tai no samasta mapista. Ja sit vierasta.
oo lampaita. Me tapan Mesa sängyn. Mustekala. Juu. Pitää kohta puolella ruveta tossa lopettelemaan. Vois joku kerta kivetä tonne päälle.